opettajat ja arvoisat juhlavieraat. Te olette ihka ensimmäinen ryhmä, lapsia, joka tulee tähän saliin. Tämä ei ole vielä valmis. Tänne laitetaan kaiuttimia seinille. Tuossa on semmoinen elokuvaprojektori. Ja tästä salista tulee meidän oma pieni elokuvateatteri. Ja tämä valmistuu nyt luultavasti joululomalla. Tämä on ensimmäinen tilaisuus, joka täällä järjestetään. Täällä haisee vielä vähän maali, mutta koska tämä kestää vain 15 minuuttia, niin varmaan voidaan hyvin olla. Kuitenkin, jos jollekin tulee huono olo tästä tuoksusta, niin voi mennä tuohon käytävään kesken esityksen. Täällä nimittäin on vähän tätä maalin tuoksua. Sulla on jo. Käytävässä se haisi enemmän. Joo, mutta mulla on nyt suljettu se ovet. Täällä menee maalarit ruiskujen kanssa ympäri. Kyllä me ehkä nyt 15 minuuttia kestetään. Me ollaan saatu tänne vieraaksemme tiernatoja. Se on vanha suomalainen traditio, noin 400-500 vuotta vanha. Semmoiset vähän teitä vanhemmat opiskelijat ennen vanhaa, kun niillä ei ollut rahaa opiskeluun eikä välttämättä aina ruokaakaan, kiersivät joulun alla talosta toiseen esittämässä näytelmää, jonka nimeksi muodostui Tiernapoja. Tänään me saadaan nähdä se ihan kokonaisuudessaan sellaisessa vanhassa muodossa. Eiköhän taputeta kohta Tiernapojat sisälle. Saako tulla laulamaan? Saa. Ei. Hyvää iltaa, itse kullekin sävylle, sekä isännille että emännille, jokaiselle kuin talossa on. Ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua. Ja sitä taivaallista ystävyyttä, joka meidän kaikkemme ylitse käy. Herodes hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Herodes hän se ajoi hevosillaan ja ratsuillaan. Siihen asti kun hän tuli Murianein maalta. Siihen asti kun hän tuli Betlehemin tykö. Kuningas Herodes, olen minä. Minä tykkään, että sinä olet yksi styränki. Jaa, en minä ole mikään styränki, vaan minä olen kuningas Herodes, joka kannan minun kultaista kruunuani minun esi-isieni jälkeen. Miksi sinä olet noin musta? Jos minä olen musta, olen minä kaikilta tunnettu. Jos minä olen musta, olen minä hyviltä kaivattu. Yksi herra ja kuningas Murianein maasta. Yksi herra ja kuningas Murianein maasta. Vaikka sinä olet kuinka yksi herra ja kuningas Muriaanien maasta, pitää sinun lankeamaan minun eteeni polvillesi ja rukoilemaan minua. Ei!
vaan knihti. Sinä taikka sun henkes. Katsokaa te nyt tuota Morianen kuningasta, kuinka se pitää rukoileman Herodesta. Ja lankemaan hänen eteensä polvillensa, ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Ja nyt te ootte nähneet tuon Morianen kuninkaan, kuinka se piti rukoileman Herodesta. Ja lankemaan hänen eteensä polvillensa, ja lankemaan hänen eteensä polvillensa. Menkää Betlehemiin, Juutaan maan Taavetin kaupunkiin. Sieltä te löydätte vastasyntyneen poikalapsen kapaloituna seimessä makaamassa, jota Herran enkelit vartioitsevat ynnä härkän ja aasin kanssa. Kiltin synnytti Betlehem, ja Betlehem, josta iloitsee koko Jerusalem, josta iloitsee koko Jerusalem. Hän pantiin seimeen makaamaan, ja makaamaan, kuin hallitsee ilman lakkaamat, kuin hallitsee ilman lakkaamat. Aasi se seisoi härkäinen, ja härkäinen, musta piltti oli pienoinen, kussa piltti oli pienoinen. On lapsi syntynyt meille, ja poika annettu on. Hänessä elämän löysin, Jumalan suosion. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailmaa valaiseviin. Vaan ehkä hänen soittons maan ympär kajahtaviin. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailmaa valaiseviin. Vaan ehkä hänen soittons maan ympär kajahtaviin. Maan päällä metelin alla se kansa soti. Vaan piltin hartioilla se herrus lepäilevii. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailma valaiseviin. Vaan ehkä hänen soittons maan ympär kajahtaviin. Hän on sen ylhäisen koitto, niin maailma valaiseviin. Vaan ehkä hänen soittons maan ympär kajahtaviin. Tahti se kulkepi itäiseltä maalta, sanomaton kirkkaus se ulos loisti, ja se tahti oli Jumalalta ulos lähetetty, ja he riensivät uhraamaan kultapyhää savua ja mirhamia, ja he riensivät uhraamaan kultapyhää savua ja mirhamia, ja mirhamia. Nihti, palvelijani. Jaa, mun armollinen majesteettini. Oletko nähnyt niitä 3 itäisen maan viisasta miestä? Kyllä minä olen nähnyt ne 3 itäisen maan viisasta miestä, jotka tekivät kuin viekkaat varkaat ja väärät valtiaat ja ottivat oman tien ja menivät kukin eri teitä omalle maalleen. Sepä minua suuresti harmittaa ja sydämelleni käy, että nuo 3 itäisen maan viisasta miestä menivät kuin viekkaat varkaat toista tietä omalle maalleen. Mene ja satuloitse valkea orhini, jolla olen sotinut Turkkia ja Tattaria vastaan, sillä tahdon minä nyt sotia noita 3 itäisen maan viisasta miestä vastaan. Mene myös Betlehemiin, Juutaan maan Taavetin kaupunkiin, ja tapa ja virtaan heitä kaikki 2-vuotiset poikalapset ja sitä nuoremmat. Huusaari olen minä sodassa ja
kukistaneet. Siihen on meitä opetettu, että totella keisaria ja kuunnella pyhää lakia. Ja kuunnella pyhää lakia. Notain tähtein, siis taivahan ovet ne avatti, ja kunnian kruunulle veisatti, tai terveille luoduille lauletti, tai laulalaikuille lasketti, tai... Nyt minä olen käynyt Betlehemissä, Juutaan maan Taavetin kaupungissa, ja tappanut ja virtaan heittänyt kaikki 2-vuotiaat ja sitä nuoremmat poikalapset. Koska sinä olet ollut niin rohkea ja silitellyt minun kultaista kruunuani, tahdon minä palkita sinut kullalla ja hopealla ja sinulle antaa yhden verisen todistuksen minun miekkani kärjestä. Tuosta ulos ja tuosta sisään. Siitä mun matkani pitää. Risti sun rintaasi, miekka mun tuppeen. Synti suuri surkia kun särki taivahan, niin täytyi alas astua jo Herran Jumalan. Vaan rakkaudesta Jumala teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Jopa joutui jouluaamu kristikunnalle, josta on piilo saatu koko maailmalle. Vaan rakkaudesta Jumala teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Enkelit ne paimenille ilmoittivat juur, et Juutamaalla syntynyt on vapahtaja suur. Vaan rakkaudesta Jumala teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Paimenet ne ilomielin läksi kulkemaan, ja taivaan joukot helen kielin alkoi laulamaan. Vaan otti kiitos Jumalan, kun teki meille tämän maan, josta on piilo saatu koko maailmalle. Virre taivaan ne kaaja, harvoin 10 000. Jeesus kuningas on taivaan, alti kiitos Jumalan. Hän on yksin vallan päällä, maailman vivoissans pitää. Halleluja, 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 aamen. Emme ole millään viekkaudella emmekä vääryydellä tulleet teidän huoneeseenne laulamaan, vaan teidän oman hyvän tahtonne mukaisesti. Lyömme tähtemme kynttilän pätkään. Kiitos olkoon teidän lahjain edestään. Teidän lahjanne pitäis olevan julki Jumalan edessään. Ja me isovaiset ja myös siunatut, nyt me olemme kaikki sanoneet. Ja me toivotan onnellista ja hyvää joulua. Ja me toivotan onnellista